Marjalla. Kanalantibilen låsta Sjölösa. Fartygets personal visade gärna om ni har frågor angående säkerheten ombord. Vänligen observera att tobaksrökning är tillåten endast på det yttre däcket och i rökrummet. MS Mariellas hela besättning önskar er en angenäm sjöresa. Hyvää iltaa, arvoisat matkustajat. Aluksen kapteeni miehistöineen toivottaa teidät nyt tervetulleiksi Viikinlasin MS Mariellaan. Arvioitu saapumisaikamme Maarianhaminaan on kello 23.40 ja Helsinkiin kello 10.10 paikallista aikaa. Haluamme nyt antaa teille matkaanne liittyviä turvaohjeita. Pelastusliivit on sijoitettu aluksen 5 kokoontumisasemalle. Kannelle 5 aluksen keulaosassa, kannelle 8 aluksen molemmin puolin sekä keulaosassa kannella 9 ja 11 molemmin puolin laivaa. Aluksen pelastusveneet ja pelastuslautat sijaitsevat kansilla 8 ja 9. Slide-asemat sijaitsevat kannella 5 laivan keulaosassa. Uhkaavassa vaaratilanteessa annetaan yleinen hälytys, joka koostuu toistuvasta 7 lyhyestä ja niitä seuraavasta 1 pitkästä äänimerkistä. Äänimerkin kuultuanne noudattakaa henkilökunnan antamia ohjeita. Tietoa turvallisuudesta saatte kannella 6 infoaulassa olevasta turvallisuus- ja ympäristötaulusta sekä hytissänne olevasta turvaopasteesta. Autokansien ovet ovat matkan ajan lukittuina. Henkilökuntamme auttaa teitä mielellään turvallisuusasioihin liittyvissä kysymyksissä. Tupakointi on sallittu ainoastaan ulkokansilla ja tupakointihuoneessa. MS Mariellan koko miehistö toivottaa teille viihtyisää merimatkaa. Good evening, ladies and gentlemen.